Siihen menee joo. Tästä pitäisi olla vielä, ei taida poppiksestalla huutajia. Mä en vaan muista mitä liikkeitä mitä ne on. Ja yksi on ainakin tophatti. Tophatti menee silleen, että alkaa siitä, että vaan täältä päin. Koittaa ajaa suoraan tuohon lipulle. Noustaa muutaman ylöspäin. Lähdetään suoraan eteenpäin. Sen jälkeen koitetaan vastauttaa tuohon toiselle lipulle vähän matkaa alaspäin. Tuli se ämleen joku. Joo, se oli yksi joo, aivan. Sen saa tehdä kyllä perä itteenkin päin. Homma lähtee siitä liikkeelle, että kaikki liikkeet nää leijotut, niin alkaa siitä, että perä käy maahan. M-kuvion leijuttaminen tarkoittaa tämmöistä. Kylkiyhteen kanssa. Käytetään tällä tai vetää niin nokkayhteensä sitten. Tuolla lailla. Sitten on tää suoraan silento. Tyyli, että alkaa. Tarkoittaa tämmöstä näin. Tää on turkki. Niin siis on toi stoltur. Ei oo stolturni vaan siis se on pelkkä käänne. Ja sen jälkeen homma loppuu siihen, että moottorin päällä lasku 45 asteen. Eli tuolta sen jälkeen 45 astetta pitäisi saada kulmaksi suurin piirtein. Faijatkat vetää finaalissa moottori pois päältä tuolla ilmassa ja tulee ässänä autorotaation lailla. Tuohon on täsmälleen vaan. Siitä vaan sitten. Moottori pois päältä ja koittaa ässäkuvioon ja laskeutua pisteelle. Se on se finaalin loppuliike. Tosi helpon näköistä. Tää ei oo enää pommi. Niitäkin on. Oikein keuliin näitä moottori.